No ei se nyt noin pahalta kuulosta. Seuraavaksi, kun on kadonnut, niin mä soitan vanhan kappaleen nimeltä Aurinkolaulu. Se on aina ajankohtainen. Tänä kesänä se on toiminut erittäin hyvin sitten, kun se on toiminut. Eli Aurinkolaulu on vanha laulu, joka on aina erittäin ajankohtainen. Tämä on aikoinaan sävelletty tämmöiseen niin kuin intiaanirytmiin, mutta sitten tästä tulikin tai tämmöinen oikeastaan egyptian, egyptialainen reggae, että se on kopsattu myöhempään sitten tästä mun biisistä se maailmanhitti, jos on loppu. Beat.